Tuossa vuosia sitten oli eräällä leirillä ja siellä jäi sitten minun osakseni pitää puhe uudesti syntymisestä. Ja ajattelin, että puhun sen nyt tässä uudestaan. Ja se kysymys on kyllä monen kohdalla aika ajankohtainenkin. Ja semmoinen, ettei tiedä, että miten se tapahtuu. Ja se oli Nikodemuksellekin myös semmoinen kysymys, että hän ihmetteli sitä, kun hän tuli Jeesuksen luokse. Ja Jeesus sitten sanoi hänelle, että totisesti, totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Nikodemus siinä ihmetteli sitten, että kuinka voi ihminen vanhana syntyä, eihän hän voi jälleen mennä äitinsä kohtuun ja syntyä. Usko on tulo, joska sitä uudesta syntymää sanotaan, niin se on mysteeri. Ei sitä voi tyhjentävästi selittää niin, että toinen sen ymmärtää. Että voi oikein kunnolla selittää, että mitä kaikkia siinä tapahtuu. Mutta jotakin nyt aion siinä kertoa, mitä siinä tapahtuu. Voitaan sanoa, että se on niin yksinkertainen, että se on sen tähden niin vaikea ymmärtää. Nikodemus ei sitä ymmärtänyt, ja eikä sitä ymmärrä moni muukaan. Se käsite uudesti syntyminen, se on kyllä vieras hyvin monelle ihmiselle. Uudesti syntyminen ei ole sama kuin jälleen syntyminen. Minulla oli serkku saman ikäinen kuin minä. Ja me keskusteltiin näistä asioista, niin vaikka kuinka mä yritin selittää, että mikä on uudessa syntyminen, niin ei hän ymmärtänyt sitä. Se on sitä jälleen syntymistä, että kun ihminen kuolee, niin hän sen jälkeen syntyy jälleen toisenlaiseksi. Eihän tästä ole kysymys. Kysymys on uskoon tulosta. Eikä jälleen syntymisestä, vaan uudesti syntyminen on todella sitä uskoon tuloa. Eikä se ole uskon nolliseen yhteiskunnan jäseneksi tulemistakaan. Vaikka ihminen olisi jonkun seurakunnan tai jonkun yhdistyksen tai jonkun, jossa uskonnollisia menoja harrastetaan, niin ei se vaikuta siihen, että onko ihminen uskossa vai eikö ole. Eikä jos jäseneksi liittyy semmoiseen, niin ei se ole uudesti syntymistä. Eikö se tapahtu kasteessakaan, vaikka jotkut niin opettavat. Se tapahtuu sydämessä. Se on jotakin semmoista, kun vanha testamentti kertoo siellä ensimmäisen kuningasten kirjassa, kun Saapan kuningatar oli kuullut Salomosta, hänen viisautestaan, hänen siitä, mitenkä hän eli. Ja mitenkä hänen palvelijat, häntä palveli ja mitenkä he olivat pukeutuneet. Ja kaikesta sitä loistosta, mitä Salomolla oli. Hän oli kuullut kotonaan siellä kotimaassaan. Ja hän sitten, kun tulee sinne Salomon luokse, niin hän siinä toteaa, että minä en uskonut, mitä sanottiin, ennen kuin itse olin omin silmin nähnyt ja katso
ei puoltakaan ollut minulle kerrottu. Kun se Saapan kuningas tuli sinne Salomon luokse ja esitteli kysymyksiä Salomolle, niin Salomolle ei ole jäänyt yksikään kysymys, etteikö hän olisi voinut sitä ratkaista. Vaan hän toi kaikki esille, mitä kuningattaren mielessä oli. Ja hän toteakin, että totta oli se puhe, jonka minä kotimaani sinusta ja sinun viisautestasi kuulin. Ja sitten hän sanoi tämän sanoi, että en minä uskonut sitä siellä kotimaassani, mutta kun mä omiin silmiin olin nähnyt, mitä on, minkälainen oli sinun viisautesi ja kuinka sinun valtakuntasi oli. Ja sitä hän mainitsee vielä, että sinulla on paljon enemmän viisautta ja rikkautta kuin minä olin kuullut puhuttava. Se on jotakin tämmöistä se kokemus, kun on saanut kokea uutesi syntymisen. Vaikka sitä toinen olisi kuinka selittänyt, niin ei sitä ymmärrä ennen kuin itse sen kokee. Ja sitten voidaan sanoa, että ei puoltakaan ole siitä puhuttu, mitä se on todellisuudessa. Se on jotenkin sellainen sydämen muutos, mitä ei voi käsittää, ei voi ymmärtää ennen kuin sen itse kokee. Sitä uutesta syntymästä nyt voidaan nimittää tämän monella tavalla. Se on se uskoon tulo, niin kuin äsken mainitsin. Ja sitä nimitetään pelastukseksi ja Jumalan lapseksi syntymiseksi. Siellä sanotaan Johanneksen evankeliumin ensimmäisessä luvussa, sen 12. jae näin. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. Kysymys ei ole siis ihmisen omasta voimasta, vaan Jumalan voimasta. Kaikille, jotka ottivat hänen vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapseksi. Ja roomalaiskirjeessä Paavali kirjoittaa sen 8. luvussa 15.16 ja näin. Sillä te ette ole saaneet orjuuden henkeä ollakseen pelossa, vaan te olette saaneet lapseuden hengen, jossa me huutamme Appa Isä. Henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Se henki, mikä siinä uudesta syntymisessä tapahtuu tai saamme sisimpäämme, se todistaa meille, meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Edelleen Johannes 1, ensimmäinen Johanneksen kirje. 3. luku ja 1. jae sanotaan näin, että katso, minkä kaltaisen rakkauden Isä on meille antanut, että meitä kutsutaan Jumalan lapsiksi, joita me olemmekin. Sen tähden ei maailma tunne meitä, sillä se ei tunne häntä. Se on Jumalan rakkautta, että me olemme saaneet tulla uskoon. Ja että meitä kutsutaan Jumalan lapseksi. Ja ne ihmiset, jotka eivät ole uskossa, niin ne eivät tunne meitä Jumalan lapsena ja sen tähden sitten vastustavat monta kertaa niitä kaikkia, mitä uskovat ovat. Sillä he eivät tunne Jumalaa. Mitä siinä sitten tapahtuu siinä uskoon tulossa?
ensinnäkin niin siinä siirretään meitä jostakin johonkin. Ja Paavali kirjoittaa kolossalaiskirjeessä tästä, että mihin meitä siirretään. Mistä ja mihin me siirretään. Häntä, joka on pelastanut meitä pimeyden vallasta ja siirtänyt meidät rakkaan poikansa valtakuntaan. Tämä oli siis kolossalaiskirje 1. luku ja 13. jae. Ja Pietari kirjoittaa siitä samasta asiasta tällä tavalla. 1. Pietarin kirje 2. luku ja 9. jae. Te olette valittu suku, kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, omaisuus, kansa, julistaaksenne sen jaloja tekoja, joka on pimeytestä kutsunut teitä ihmeelliseen valkeuteen. Pimeytestä kutsuttu ihmeelliseen valkeuteen. Että siis meidät on siirretty pimeyden vallasta rakkaan poikansa valtakuntaa. Siis Jumala on tehnyt tämän työn. Sitten siinä sanotaan, että se on meitä vanhuskautemme. Mutta tämä sana, vanhuskas, niin se on täysin vieras sana jokapäiväisessä elämässä. Jokapäiväisessä kielenkäytössä sitä sanaa ei kyllä, en mä ainakaan ole kuullut pahemmin viljeltävän. Mutta Raamattu sanoo roomalaiskirjeen 5. luku 18 ja näin. Niinpä siis samoin kuin yhteen ihmisen lankeemus on koitunut kaikille ihmisille katotukseksi, niin myös yhteen ihmisen vanhurskauden teko koituu kaikille ihmisille elämän vanhurskauteksi. Ja tässähän puhutaan sitten Aatamin lankeemuksesta, kun hän lankesi syntiin ja sen mukana koko ihmiskunta on synnin vallan orjuudessa. Sen yhden ihmisen ansiosta koko ihmiskunta on katotuksen oma. Mutta sitten tässä sanotaan, että niin myös yhden ihmisen vanhurskauden teko koituu kaikille ihmisille elämän vanhurskaudeksi. Siis Jeesuksen sovitustyö ristillä koituu kaikille ihmisille elämän vanhurskaudeksi, jotka ottavat hänet vastaan. Tämä vanhurskauttaminen ja vanhurskas sana tarkoittaa siis suomeksi syyttömäksi julistettu. Eli sinä, joka olet tuomion alainen ja olet ottanut Jeesuksen vastaan, sinut on julistettu syyttömäksi. Sitä tarkoittaa vanhurskauttaminen. Sitten siinä uskontolossa tapahtuu myöskin sinetöiminen. Efesolaiskirjan 1. luvussa 13. jae sanotaan, että hänessä on teihinkin sitten, kuin olette kuulleet totuuden sanan pelastuksen evankeliumin, uskoviksi tultuanne pantu Jumalan pyhän hengen sinet. Ja sitä nyt voidaan sanoa, että se on lapseuden henki ja pyhän hengen sinetti. Siitä Jumala tuntee meitä. Siitä hengestä, mikä meitä sisimpäämme on pantu. No sitten tuo, miten sitten uudessa synnytään? No tuo Nikodemuksen kysymys, että kuinka ihminen voi vanhana syntyä,
eihän hän voi mennä äitinsä kohtuun ja syntyä. No se kysymys on varmaan monen muunkin mielessä. Ja kuinka tämä sitten tapahtuu? No siinä on nyt sitten tuo muutamia raamatun paikkoja esille, jossa nyt kerrotaan, mitä pitää tehdä. Matteuksen 4. luku ja 17. jae sanotaan näin, että siitä lähtien Jeesus rupesi saarnaamaan ja sanomaan, tehkää parannus, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Parannuksen teko, ja sehän nyt tarkoittaa ihan yksinkertaisesti sisältää, kääntyy Jeesuksen luokse, Jeesukseen päin. Ja sitten apostolien teon 3. luku ja 19. jae sanotaan vähän samantyylisesti. Tehkää siis parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyyhitään pois. Jos ennen on kulkenut päinvastaiseen suuntaan Jeesuksesta poispäin, niin nyt kääntyy hänen päin ja lähtee kulkemaan häntä kohti. Se on parannuksen tekoa. Ja nyt tässä tilassa, kun ihminen kokee itsensä, että hän on syntinen ihminen ja kääntyy Jeesuksen puoleen, niin nyt roomalaiskirjeen 10. luku ja 13. jae sanotaan, sillä jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Siis pitää huutaa avuksi Herran nimeä. Ja tämä jae, tämä sana, lause, mikä tässä on, että joka huutaa avuksi Herran nimeä, on Raamatussa 3 kertaa. Ensimmäisen kerran se on Joelin kirjassa siellä Vanhan testamentin puolella. Ja sitten on apostolien teon 2. luvussa, jossa Pietari lainaa sitä Joelin sanomaa, että jokainen, joka avuksi huutaa. Siellä Pietari, kun lainaa, niin hän sanoi, että sillä jokainen, joka avuksi huutaa, Herran nimeä pelastuu. Uudesti syntyminen on lyhyesti sanoen sitä, että isäntä vaihtuu sydämessä. Ennen palveltiin sielunvihollista, oltiin vieraana Jeesukselle. Ja nyt vaihtui isäntä, nyt palvellaan Jeesusta. Ei enää kulje sitä tietä, mitä ennen kuljetti. Silloin, kun mä siellä leirillä tätä puhuin, niin mä näytin kaaviokuvia siitä, että mitä ihmisen koko ihmiskunnassa oikeastaan tapahtuu tässä syntiin lankeemuksessa ja siitä, kun ihminen tavallaan niin kuin erosi Jumalasta ja mikä se erotti ja mikä sitten yhdisti Jumalan. Niin silloin kun ihminen luotiin ja hän oli siellä paratiisissa, niin siellä oli Jumalan kanssa täysyhteys, suora yhteys. Jumalan kuvaa nyt ei voi eikä saakaan piirtää, mutta tehdä Jumalan kuvaa, sehän kiellettiin siellä aika ankarastikin Mooseksen kirjassa, lakikirjassa. Mutta minä nyt tämmöisenä kolmiona se esitän ja tippuukkona sitten. Suora yhteys oli tuonne ylöspäin. Siellä paratiisissa ilon viilöisessä Jumala keskusteli ihmisen kanssa ja ihminen Jumalan kanssa. Ei ollut mitään estettä heidän keskusteluistaan.
Se oli suora yhteys. Ja sitten kun siellä sanotaan, että käärme oli viekkain eläimistä. Ja se sitten sanoi Eivalle, että onko Jumala todella sanonut, että ette saa syötä kaikista puista. Ja sillä tavalla sai sitten houkuteltua niin, että Eeva ja Aatami sitten söivät siitä hyvän ja pahan tieton puusta. Ja tässä kalliokuvassa aivan kuin ihminen vapaaehtoisesti katkaisee tuon yhteyden Jumalaan. Koska Jumala oli kielinyt, että kaikista muista puista saat syötä, mutta et hyvän ja pahan tieton puusta. Sillä sinä päivänä, kun siitä syöt, niin sinun on kuoltava. Ja näin ihminen tuli syntiseksi ihmiseksi. Ja nyt se koski kaikkia ihmisiä, niin kuin me tässä aikaisemmin luettiin tuo roomalaiskirje kohta, että yhten ihmisen lankeemus hoituu sitten kaikille lankeemukseksi. Ja sitten seuraava kaaviokuva tässä on tällainen, jossa sanotaan, että synti erottaa. Ja se todella erottaa sitten meidät Jumalasta. Ja Jumala ei jäänyt tähän, että no niin, olkoon nyt sitten, kun ovat kerran tottelemattomia, niin olkoon nyt sitten oma onnensa nojaa. Ei, vaan hän järjesti sitten asiat uudelleen niin, että ihmisellä on mahdollisuus tulla hänen omakseen. Ja hän teki sen vain rakkaudesta meitä ihmisiä kohtaan. Siellä Raamatussa sanotaan, että kun aika oli täytetty, lähetti Jumala poikansa meidän syntien sovitukseksi. Ja nyt sitten meillä on yhteys Jumalaan Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja tämän yhteys saataan juuri tässä uudessa syntymyksessä, missä nyt on kysymys. Kun me otamme vastaan Jeesuksen pelastajana, vapahtajana, niin meille syntyy yhteys Jeesuksen kautta Jumalaan. Sillä Jeesuksestahan sanotaan, että hän on meidän välimiehemme. Ja nyt Raamatun ilmestyskirjassa 20. luku ja sen 13-15 jae sanoo näin, että kun siellä tullaan sinne tuomioon. Ja meri antoi ne kuolleet, jotka siinä ovat, ja kuolema ja tuonella antoivat ne kuolleet, jotka niissä ovat. Ja heitä tuomittiin kukin tekojensa mukaan. Kuolema ja tuonella heitettiin tuliseen järveen. Tämä on toinen kuolema, tulinen järvi. Ja jotka eivät olleet elämänkirjaan kirjoitettu, ne heitettiin tuliseen järviin. Ja juuri tästä Jumala haluaa meitä pelastaa suuressa rakkaudessaan. Hän ei halua, että yksikään ihminen joutuisi tuohon tuliseen järviin. Ja siksi hän lähetti Jeesuksen sovittamaan meidän syntimme. Ja nyt jokainen, joka haluaa, niin hänellä on mahdollisuus kokea uudesti syntymän, on mahdollisuus kokea pelastus, on mahdollisuus kokea syntien anteeksi antamus. Ja nyt Raamattu sanoo apostolien tekojen 10. luku ja 43. jae. Hänestä kaikki profeetat todistavat,
että jokainen, joka uskoo hänen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Siis aivan jokainen, joka uskoo häneen, saa synnit hänen nimensä kautta. Siis Jeesuksen kautta. Ja edelleen siellä Tiituksen kirjeessä sanotaan, Paavali kirjoittaa sen siinä näin, että 3. luku ja 4. ja 5. jae. Mutta kun Jumalan meitä vapahtajamme hyvyys, ihmisrakkaus ilmestyi, pelasti hän meitä, ei vanhurskautessa tekemien tekojen ansiosta, vaan laupeutensa mukaan uudesti syntymisen pesoon ja pyhän hengen uudistuksen kautta. Ja että Jumala teki tämän mahdolliseksi Jeesuksessa Kristuksessa. Että hän on meitä pelastanut hyvyytensä tähden, ihmisrakkauden rakkaus ilmestyi hänessä. Sitten vielä voitaisiin muutama ajatus tuota esille siitä, että mitä se vaikuttaa sitten meitä ihan jokapäiväiseen elämään. Roomalaiskirjeen 10. luku ja 9. ja 10. jae sanotaan näin, että sillä jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleista herättänyt, niin sinä pelastat. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnuksella pelastutaan. Mä joskus olen kuullut semmoisen kertomuksen, että kun eräs kaveri oli sitten herätyksen tilassa ja hän meni paikkakunnalla olevalle telttakokoukseen sitten, mutta hän ei oikein ymmärtänyt sitä, että mitä hänen pitäisi tehdä. Ja hän meni sinne esille ja siellä sitten sanoi tälle saarnalle, joka oli juuri pitänyt saarnaa, niin, että hän haluaisi tulla uskoon, mutta hän ei halua todistaa, enää hän uskalla todistaa mitään. Että hän pelkää sitä todistamista. No, tämä saarnaaja oli sanonut, että ei nyt sinun tarvitse nyt todistaa, mutta rukoillaan, että sinä tulisit uskoon. Ja siinä rukoiltiin ja sitten jotakin tapahtui tämän kaverin sydämessä. Hän alkoi kiittämään Herraa siinä kun oli rukoiltu. Hän oli siis tullut uskoon. Ja hän meni sitten tältä ulkopuolelle jonnekin siellä sitten kavereita siellä, niin hän oli mennyt niiden luokse ja sanonut, että hei, minä olen tullut uskoon. Juuri ennen siinä, ennen kuin hän puolestaan rukoinut, niin sanoi, että hän pelkää, että ei hän uskalla sanoa mitään uskoon tulosta. Mutta tuossa hetkessä, kun hän oli saanut elämänsä sisimpäänsä, sen varmuuden, että hän on nyt uskossa, niin hän meni huutamaan, että hei, minä olen tullut uskoon. Ja sitten vielä sanonut, että tuu saarnaan ja sanoi, että eikä siitä tarvii puhua mitään. No niin, se mitä siellä sisimmässä on, ei sitä voi pidättää. Se vaan tulee ulos sieltä. Sitten toinen asia, mitä sen uskoon tulon jälkeen on, hyvä muistaa, jos on jotakin toista ihmistä vastaan ollut tai on ollut sellainen tavallaan niin kuin vihaa toista ihmistä, niin on hyvä, että menee sopimaan asioita. Sillä jos ne jättää sydämeen, niin se saattaa olla niin, että se kuivuttaa sitten sen alkaneen uskon elämän niin, ettei sitten enää pystykään vaeltamaan Herran tietä.
Siellä Jeesus itse sanoo, että sen tähden Matteuksen evankeliumin 5. luvussa, 23. ja 24. Sen tähden, jos tuot lahjasi alttarille, ja siinä muistat, että veljelläsi on jotakin sinua vastaan, niin jätä lahjasi siihen alttarille, alttarin eteen. Käy ensin sopimassa veljesi kanssa ja tule sitten uhraamaan lahjasi. Että sellaiset asiat, jotka ovat vähän poissa, mitenkö mä nyt sanoisin, poissa tolat toisten kanssa, ettei ole kohteen kunnossa, niin on hyvä, että menee ja sopii ne asiat. Ja sitten täällä Pietarin kirjeessä, siellä sanotaan se näin, siis mitä se usko sitten vaikuttaa. Koska hänen jumalallinen voimansa on lahjoittanut meille kaiken, mitä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan, hänen tuntemisensa kautta, joka on kutsunut meitä kirkkautella ja täydellisyytellään, joiden kautta hän on lahjoittanut meille kalliit ja mitä suurimmat lupaukset, että me niiden kautta tulisimme jumalallisesta luonnosta osalliseksi ja pelastuisimme siitä turmeluksesta, joka maailmassa himojen tähten vallitsee. Siis pelastuisimme siitä turmeluksesta, joka maailmassa himojen tähten vallitsee, koska kun tulemme uskoon, niin ei meillä enää pitäisi olla ainakaan mitä haluja mennä sitä vanhaa, jos sanotaan näin voimakkaasti, että riettautuneen lätäkköön. Eli siihen vanhaan elämään. Koska Jumala on meille lahjoittanut kaiken, mitä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan. Hänen tuntemisensa kautta, joka on kutsunut meitä kirkkautella ja täydellisyydellä. Sitten vielä Pietari kirjoittaa ensimmäisessä kirjeessään, sen 4. luvussa, 4 ensimmäistä jaetta. Koska siis Kristus on kärsinyt lihassa, niin ottakaa tekin asenteeksi sama mieli, sillä joka lihassa kärsii, se lakkaa synnistä. Ette enää elä tätä lihassa vielä elettävää aikaa ihmisten himojen mukaan, vaan Jumalan tahton mukaan. Riittäähän, että en menneen ajan olette täyttäneet pakanain tahtoa valtaassanne irstaasti, himoissa, juoppoudessa, mässäilyssä, juomineessa ja kauheessa epäjumalan palvelemisessa. Ja sitten tämä aika tärkeä jae. Sen tähden he outuksuvat sitä, ettette juokse heitä mukanaan samaan riettautuneen lätäkköön ja parjaan. Se on vähän outoa niille ihmisille, että kun ei he enää vaillakaan samalla lailla niin kuin ennen vaihtoa. Ei heidän kanssa eivät tule enää ravintoloihin, eivät tule mihinkään muuhunkaan semmoiseen paikkaan, eivät juopottele, eivätkä tee sitä. Se on ihmettä heille. Ja sitten vielä parjaavat päälle. Silloin kun mä tulin uskoon, niin eräs työkaveri minulta kysyi tällä tavalla, että eikö se ole vähän ikävätä, kun ei pääse tanssipaikalle, tanssilavalle, ei pääse ravintolaan, eikö ole muutakaan semmoista huvia. Niin mä sanoin, että kuka sen sitten kieltää? Ei yhteenkään tanssilavaan yläpuolella tai ravintolan
lappuilla luvee, että uskovilta pääsy kielletty. Niin tämä työkaveri sitten vähän katsoi hölmistyneenä minua ja sanoi, että en mä ole kuullut, että uskovat siellä käy. No minä sanoin sille sitten, että et varmaan olekaan kuullut. Sillä me olemme saaneet paljon parempaa, ei meidän tarvitse enää siellä käydä. Nyt kaikki nämä lainteot, kun Paavali puhuu myös lainteoista ja kaikesta tästä, että ei saa tehdä sitä, ei saa tehdä tätä eikä tuota ja että sitten elämä on tylsää ja semmoista. No, ne ovat lain tekoja kaikki semmoiset, mitä nyt on, niitä kaikki on. No mitenkö mä nyt tämän sanon, se vohtun näissä sitten. Mutta joka tapauksessa, kaikki tämä entinen elämä, niin se on pois pyyhitty. Ja lakihan sanoo, että sinun täytyy elää näin, tehdä näin. Ja jos sinä täytät tämän, sinä olet elävä siitä laista. Mutta nyt evankeliumi sanoo, että sinun ei tarvitse tehdä sitä, sillä sinä olet vapaa siitä. Siis Jeesus on täyttänyt lain teot ja hän lahjoittaa meille täyteen vapauden. Nyt ei meidän tarvitse kulkea sitä tietä, mitä me ennen olemme kulkeneet. Lakihan kieltää tekemästä niitä. Ja jos ihminen ei tunne Jeesusta ja yrittää noudattaa sitä, niin se on raskasta. Ja vielä uskovana ollessakin, jos se yrittää noudattaa, että nyt minä en saa tehdä sitä, en tätä, en tuota, niin se on raskasta. Vaan ollaan Jeesuksessa, Kristuksessa, joka on meidät vapauttanut kaikesta ja me voimme sanoa, että minun ei tarvitse tehdä sitä enää, sillä hän on antanut minulle täyteen vapauteen. Tämmöistä asiaa minulla oli tämän kertaa tästä uutesi syntymisestä, mihin se johtaa ihmisen. Ja nyt pikku hetki rukoillaan. Herra, kiitos siitä, että sinä olet tullut pelastajaksi ja vapahtajaksi. Sinä olet se, joka meidät uudesti synnyttänyt ylhäältä. Me emme voi itse itseämme parantaa, emmekä tulla sinun luoksesi niin, että voisimme vaeltaa sinun yhteydessäsi. Mutta sinä annoit voiman. Sinä annoit, Herra, meillä sellaisen voiman, että me olemme sinun lapsiasi. Niin kuin sinä olet sanassasi sanonut, että hän antoi kaiken voiman tulla Jumalan lapseksi. Ja kiitos siitä, että tämänkin videon välityksellä ehkä joku saisi kokea sen, että hän haluaa tulla sinun omaksesi ja huutaa sinua avuksesi. Kiitos siitä, että sinä kuulet sellaisen rukouksen ja sellaisen huuton ja pelastat. Aamen.